Tässä, mitä tapahtuu seuraavaksi, osuus on se, että mä totesin, että kaikki, mitä mä olin ajatellut sanoa, tässä on oikeastaan sanottu jo. Meillä on ollut mahtavia esityksiä pitkin päivää. Että sehän on niin kuin hyvä juttu, että aihe on käsitelty kohtuullisen perinpohjaisesti. Eli voitte ottaa tämän hiukan myös ehkä semmoisena kertauksena. Me on nyt käsitelty tänään ekologista kompensaatiota aika monesta eri näkökulmasta. Ja siinä on tiettyjä mahdollisuuksia luonnon kannalta. Me voitaisiin saada hintalappu luonnon heikentämiselle. Me voitaisiin saada näkyvyyttä sille, että hankekohtaisesti me itse asiassa koko ajan nakerretaan niitä luontoarvoja pienessä ja isossa mittakaavassa. Ja jos saadaan niin kuin hintalappu ja tämmöinen niin kuin arvio siitä, että mitä menetetään, ja pyrkimys siihen, että menetetään mahdollisimman vähän, niin siellä olisi sitten se ohjausvaikutus, mikä on niin kuin henkilökohtaisesti ajattelen, että tämä olisi yksi tärkeimpiä juttuja, mitä kompensaatio voisi tuoda muutoksena tähän business as usual-versioon. Ja sitten se voisi tuoda resursseja luonnonsuojeluun niin, että ne tulisi jostain muualta kuin julkisista varoista. No tietysti siinä on riskejä, näitä me on vähän käsiteltykin. Viherpesuriski, mainehaitat, luonnon kannalta se, että tehdään näennäisiä kompensaatioita, niin se on niin kuin huono juttu. Ja täällä on näitä asioita, mitä me tiedetään, että tarvitaan siihen, että homma onnistuu. Käydään niitä vähän tarkemmin läpi. Meillä oli tuossa syksyllä semmoinen webinaaritilaisuus, ja siellä kokosin haasteita, mitä me tiedetään, että on vielä jäljellä kompensaatioiden toteuttamisen kannalta, tai semmoisia, mitä on tunnistettu, että nämä tulee olemaan ongelmakohtia. Ja mietittiin silloin, että miten niihin voi vastata, millä tavalla näitä haasteita voi selättää. Ja yksi semmoinen asia, mitä on tänäänkin pikkasen sivuttu, mutta jonka mä itse näen aavistuksen keskustelua hajottavana on se, että kompensaatiosta puhutaan sillä, että vähän kaikenlaiset tekemiset on kompensaatioita. Ja unohdetaan, että ei tarvitse hypätä aina siihen kompensaatioon, että voi tehdä luonnon kannalta hyviä juttuja. On tosi tärkeää välttää heikennyksiä, ja suojelu on siis erittäin toimiva keino turvata luontoarvoja. Ja se on semmoinen, mitä ei pidä skipata tästä työkalupakista, vaikka tulisikin toimivat kompensaatiojärjestelmät. Lieventäminen on tärkeää. Se liittyy sit siihen, että ne tehdään aina siellä, missä se heikennys tapahtuu. Ja sit kompensaatiolle tyypillistä on se, että siellä määritellään, että mitä heikennettiin, millä se hyvitettiin. Se pitää pystyä laskemaan, olkoon se laskenta sitten helppoa tai vaikeaa, mutta se on niinku tavallaan tehtävä. Muuten ei puhuta tämän tyyppisestä kompensaatiosta, mistä tänään on koko ajan keskusteltu. Ja siinä on ratkaistava nämä tietyt tämmöiset reunaehdot, miten pysyvyys toteutuu, miten osoitetaan, että se on lisäistä. Sen lisäksi meillä on joukko, esimerkiksi niin kuin kuntasektori, yritykset tekee, yksityisihmisetkin voi tehdä kaikki ihan mahtavia luontotekoja, joilla ne ylläpitää ja luo edellytyksiä luonnon monimuotoisuudelle niiden lähiympäristössä tai vaikutuspiirissä, ja näitä ei niin kuin pidä heittää myöskään pois. Eli tämä on tämmöinen kannustuspuhe, että joo, lähdetään kehittämään ekologista kompensaatiota, on jo tehty sen eteen tosi paljon työtä, mutta ei unohdeta sitä kaikkea muuta hyvää, mitä pitää tehdä myös. Ja sitten on tärkeää niin kuin tavallaan sanottaa ne oikein. Eli jos puhutaan kompensaatioista, niin se on se tietty paketti, ja sitten voisi puhua vaikka luontoteoista, niin kuin mä olin tuohon äsken ehdottanut vaihtoehtoiseksi termiksi. No, laskennasta on puhuttu paljon, on käyty läpi niitä erilaisia niin kuin laskentatapoja, ja siellä taustalla on se, että luonnon monimuotoisuus on monimuotoista, ja tosiaallisesti joka ikinä luontokohde on ajassa ja paikassa ainutlaatuinen. Eli meidän täytyy hyväksyä se, että me ei täsmälleen samanlaisella voida hyvittää, jos jotakin menetetään, ja hyväksyy jonkinlainen robustius siellä. Ja tästähän meillä on siis Suomessa ihan, niin kuin sanotaan nyt viimeisen 5-7 vuotta olen itse ollut näissä aiheissa mukana, niin siinä aikana on tullut paljon ihan suomenkielistä raporttia ja tutkimustulosta, että on ne tieteelliset julkaisut, mutta on ihan helposti lähestyttävää, niin kuin kohtuu selkeä sanaista tietoa tarjolla. Ja meillä on nyt näitä tutkimushankkeita edelleen, että ekoteko-hanke päättyy, mutta Boost jatkaa ja ekologisen kompensaation pilotointi jatkaa. Ja uskoisin, että eri yliopistoissa ja tutkimuslaitoksissa on tähän liittyviä muitakin hankkeita koko ajan käynnissä. Ja sitten sitä kokeilutoimintaa on myös MTK:n puolelta kuultiin tuossa esimerkkiä, ja yrityssektorilla on myös tähän omia kokeiluja.
Eli tietoa karttuu koko ajan. Käytännössä meillä on nyt tämä luontotyyppien, me on puhuttu slangilla korittaminen, eli katsotaan, minkälaiset luontotyypit voidaan mitata milläkin mittareilla ja minkälaisia ne vasteet on, jos me tehdään hyvitystoimia. Et se on niinku semmoinen, mitä tarvitaan tämän laskennan edistämiseksi, se etenee. Sitten me käydään läpi myös sitä, että mitä tietotarpeita vielä eri sidosryhmillä on ja tehdään paljon ELY-keskusten kanssa yhteistyötä, koska siellä luonnonsuojelulain esityksessä on ELY-keskuksille aika semmoinen selkeä uusi rooli. Ja kun kaikki tämä työ etenee ja tavallaan me tehdään sitä pilotointia koko ajan, niin se huoli siitä, että onko meillä riittävästi osaamista, pienenee. Et meillä itse asiassa on niin kuin koko ajan kertyvää tietoa ja päivittyvää tietoa. Me tehtiin tuossa taannoin semmoinen, ei kattava, mutta yritettiin löytää vähän niin kuin erityyppisiä tapauksia, missä olisi tehty Suomessa jotakin kompensaation kaltaista. Meillä ei ole kauhean montaa semmoista selkeää ekologisen kompensaation esimerkkitapausta. Tässä Lahden keissi on yksi, sitten aika mittava laskelma on tehty Sakattiin varten, mutta enemmän on tämmöisiä niin kuin lajitason lupaprosesseihin liittyviä toimia, joissa lähestytään sitä ekologista kompensaatiota. Ja sitten on muutamia semmoisia kokeiluhankkeita, joissa on tehty elinympäristöjä. Suurin osa näistä tapauksista on oikeasti sitä lieventämistä, mutta sitten jos me ajateltiin, että kompensaation kaltainen toimi on se, että jos tehdään jollekin, yleensä ne on lähtenyt lajikohtaisesti, mutta tehdään uutta elinympäristöä ja yritetään päästä siihen, että projektin aikana elinympäristön määrä ei vähene, niin sehän on niin kuin tämän ajattelun mukaista. Mutta niistä puuttuu semmoinen tarkka laskenta, niin kuin sen nykytilan arviointi ja tulevaisuuden hyvitysten määrän arviointi, niin niitä ei ole kauheasti vielä tehty, koska se laskentatyökalu on siellä meidän niin kuin työpöydällä edelleen. Ja sen lisäksi meillä, kun tässä puhuttiin nyt jotenkin siitä, että hallitusohjelmassa oli se tarve tehdä ison mittakaavan infrahankkeissa pilotointia ja niin kuin toistuu usein tämä, että lisätietoa tarvitaan, niin kyllähän meillä on erilaista luonnonhoitoa ja ennallistamista ja kunnostusta tehty muita tarkoituksia varten. Esimerkiksi luonnonsuojelualueella tehdään vaikka toimenpiteitä, niin näistä kyllä myös kertyy sitten sellaista pitkäaikaisaineistoa, että on kohtuullisen hyvä käsitys, että missä ajassa vaikka ojitettu suo niiden ojien tukkimisen jälkeen niin lähtee takaisin palautumaan suomaisemmaksi. Et ihan tyhjällä pohjalta tätä ei tosiaan tehdä, eikä kaikki ole tarvinnut tehdä näiden pilottihankkeiden puitteissa. Se on hyvä muistaa, kun mietitään niitä, mitä piti tehdä ja milloin ja kenen kysymyksiä. Mä nostin tähän pari esimerkkiä tuosta äskeisestä raportista vähän antamaan jotenkin selkeytystä siihen, että mitä mä tarkoitin. Eli on tämmöisiä lajikohtaisia esimerkkejä. Lapin leinikki, siitä oli muutamakin semmoinen niin kuin lupamenettely, jossa on, tiedetään, missä se heikennys on, arvioidaan, kuinka paljon elinympäristöä menetetään tälle kyseiselle lajille, että ne on lähtenyt sieltä direktiivivelvoitteista, niin silloin ne on lajikohtaista pohdintaa. Ja siinä on siellä lieventämisen ja kompensaation välimaastossa on tehty sit toimenpiteitä, että on suojeltu soveltuvaa elinympäristöä ja pyritty myös esimerkiksi geneettistä monimuotoisuutta huomioimaan tekemällä kasveilla. Voi sitten tehdä tällaista, että tallennetaan kasvitieteellisen museon kokoelmiin geenipankki. Tämä on niinku yksi hyvin tyypillinen sellainen luvitukseen liittyvä esimerkki. Toinen on sitten semmoinen, missä ennakoidaan, että ehkä jossain vaiheessa haetaan lupaa. Tämä on ainakin tehty hyvissä ajoin, eli on viitasammakon elinympäristö ja sitten on tehty siihen lähelle uusia soveltuvia elinympäristöjä, jossa on huomioitu sen koko ekosysteemin rakennepiirteitä. Et tästä puuttuu oikeastaan mun mielestä, kompensaation mielessä ainoastaan se tarkka laskenta, mutta nämä niinku periaatteet on niinku ennakoivaa ja huomioidaan muutakin kuin sen joku yhden lajin näkökulma ja niin poispäin. Et ihan niin kuin mielenkiintoista tietoa kertyy näistäkin. No sit yksi sellainen haaste, mitä on päivän aikana käsitelty, on nämä niin kuin eurot. Että kuka on valmis maksamaan kompensaatiosta, kun kompensaatio on vapaaehtoista.
Ja vaikka ne olisi mennyt niin kuin nyt lakiesityksessä läpi ne velvoittavat ekologisen kompensaation pykälät, niin kuin ekologisen kompensaation pykälät velvoittavana, niin nehän olisi itse asiassa koskenut aika rajattua joukkoa lajeja ja luontotyyppejä, ja suurin osa jää joka tapauksessa sinne vapaaehtoisuuden puolelle. Niin mun semmoinen näppituntuma on, että sitä tarjontaa olisi enemmän kuin kysyntää, ja miten tätä voidaan taklata. En tiedä, että täällä on ollut hyviä pohdintoja aiheesta. Että sitten se, että mitä se sitten maksaa, niin siihen vaikuttaa monet eri asiat. Me on mietitty yritysten kanssa tätä. Tuossa Innoforest-hankkeen ja Ekotöko-hankkeen yhteistyönä tehtiin tämmöiset simppelit oppaat kaupungille ja yritykselle, että miten voitte päästä kompensaation kanssa eteenpäin, ja tuossa on linkki siihen oppaaseen, mutta että siellä niin kuin pohdittavaksi tulee just se, että omistaako se yritys vaikka itse maata, voiko ne tehdä omilla alueillaan kompensaatioita. Sitten oli tämä kysymys, mitä äskeisissä puheenvuoroissa käytiin vähän läpi, että kuinka paljon joustoa sallitaan luontoarvojen välillä tai sijainnin välillä. Se voi vaikuttaa hintaan merkittävästi. Johannan esitelmästä kävi läpi, että tämmöinen välityspalvelu voisi olla ihan hyvä idea, se voisi niin kuin vähentää niitä kustannuksia, helpottaa käytännön toteuttamista. Mutta vaikka niin kuin välittäjäkin olisi olemassa ja jonkinlaista joustoa sallitaan, niin kyllä nämä laskentaharjoitukset, mitä me on tehty, yleensä johtaa siihen, että kertoimet on aika korkeita ja se hintalappu voi olla aika korkea, jos tavoitellaan sitä täysimääräistä kokonaisheikentymättömyyttä. Ja sitten se, mikä on käynyt läpi, ja näistä FIBS ry tekee yrityksille ympäristövastuullisuuskyselyitä aina tasaisin väliajoin, niin heidän viimeisimmässä kyselyssä niin luonnon monimuotoisuus ei noussut vielä sinne niin kuin kauhean korkealle, että siellä tulee ilmastoasiat tulee niin kuin paljon korkeammalle. Eli ihan vielä niin kuin laajasti ajatellen, niin luonnon monimuotoisuus ei ole yritystoiminnassa semmoista vastuullisuustoiminnan ydintä, mutta toivottavasti se jatkossa on. No, kuntapuolelta, niin oli se Lahden esimerkistä keskusteltiinkin täällä ja käytiin sitä läpi, ja on ilmiselvää, että kasvukeskuksissa maankäyttöpaineita on ihan hirveästi. Eli se iso kysymys on se, että missä sitä kompensaatiota sitten voidaan tehdä. Et tehdäänkö se niin kuin täällä itse asiassa yleisössä ehdottiin, että ekologinen kompensaatio tehdään vähän kauempana ja sitten joku semmoinen niin kuin virkistys- ja luontoelämyskompensaatio olisikin siellä kaupungin rajojen sisäpuolella, en tiedä. Mutta kyllä tämä ihan aidosti on haaste. Muistelen, että siis Saksassa on ollut pitkään jonkinlainen kompensaatiojärjestelmä, niin vaikkapa niin kuin Berliinin lähialueilla, niin maan hintaan vaikuttaa se tarve tehdä kompensaatiota siinä ikään kuin Berliinin kaupunkialueella aiheuttamien haittojen kompensointi valuu sitten sinne ulkopuolelle, että voiko näin siis käydä meidän kasvukeskusten ympärillä, en tiedä. Ja me tiedetään ihan hyvin se, että kuntien taloustilanne on aika tiukka, että periaatteessa ideaalitapauksessa kunnat vastuullisina toimijoina ja ajatellen kuntalaisten parasta, niin tietysti suojelisi aina ne arvokkaimmat luontokohteet joka tapauksessa. Ja tiettyyn rajan asti tätä tehdäänkin, mutta se ei kata kaikkia niitä arvokkaita luontokohteita. Ja usein esimerkiksi Vantaan kaupungilla oli sellainen esimerkki, jossa he pohti yhtä kohdetta potentiaalisena hyvitysalueena, mutta sitten oli mahdollista myös suojella se metsäohjelman kautta, jolloin siitä saa kaupunkikorvauksen ja tämä jälkimmäinen vaihtoehto toteutuu. Eli se on mun mielestä nyt sitä arkirealismia sit siihen, että millä hinnalla ja millä ehdoilla kompensaatioita tehdään. Mutta tosi tärkeää siinähän on sit se poliittinen hyväksyntä ja kannustus ja sit toisaalta kuntalaisten niinku tavallaan paine, että kannustetaan sitten tietyn suuntaiseen päätöksentekoon. Mutta tässä taustallahan nyt kaiken kaikkiaan on se, että se haaste, mikä meillä on, ei ole se, että miten ekologiset kompensaatiot toimii tai on toimimatta, vaan se haaste on se, että meidän pitäisi pysäyttää luontokato. Et se on niinku se ikään kuin se juttu, mitä kohti me ollaan menossa. Ja kompensaatiot voi nähdä osana sitä laajempaa pakettia työkaluja, jota tässä voidaan käyttää.
Et sen sijaan, että se olisi ongelma, niin se pitäisi saada osaksi ratkaisua. Ja kiinnostusta kompensaatioihin on. Meillä on useita tosi mielenkiintoisia avauksia. Nyt oli tuosta luontoarvot.fi tuossa äsken tietoa MTK:n puolelta. Ja Johanna ehti mainita tämänkin, että tämä oli ainut asia, mitä kukaan ei ollut sanonut, mutta siis biodiversiteettisäätiötä suunnitellaan. Ja, ja sitten pitäisi ratkaista se, että miten näitä niin kuin hiilinäkökulmia, ehkä myös ekosysteemipalvelunäkökulmia ja muita, niin katsotaan yhdessä biodiversiteetin kanssa. Tämä tulee, niin kuin tämä hiilikeskustelu tulee aina vastaan, jos puhutaan metsistä. Sen mä oon niin kuin huomannut, että jos kompensaatio liippaa jollain tavalla metsäelinympäristöä, niin siitä ruvetaan puhumaan hiilinieluista ja hiilivarastoista myös. Mutta biodiversiteettisäätiö, niin se on nyt semmoinen niin kuin uusi avaus, joka on vireillä, semmoista suunnitellaan, ja siellä olisi nyt ajatus, tässä on nyt yksi semmoinen hahmotelma, että mikä sen paikka olisi suhteessa mahdollisiin välittäjäorganisaatioihin tai kompensaatiorekisteriin, elyjen toiminta ja niin poispäin. Että olisi tämmöinen toimija, joka kerää etukäteen niitä hyvityskohteita. Ei niinkään omista maata, mutta ikään kuin kokoaisi semmoista portfoliota hyvityskohteita ja sitten niillä voitaisiin käydä kauppaa. Mutta tämä on semmoinen, että jos aihe kiinnostaa, niin voi olla vaikka muhun yhteydessä, tai Johannakin on siinä valmistelutyöryhmässä, ja en muista, oliko täällä muita, jotka ovat olleet siinä valmistelutyöryhmässä mukana, niin, niin saa olla yhteydessä, niin saa sitten lisätietoa. Ja, no niin. Mä palaan tähän siihen, että missä mennään. Me tarvitaan se hyvä menetelmä. Laskenta ja arvioita kehitetään. Luonnonsuojeluasetuksessa on tarkoitus tarkentaa, että miten sitä laskentaa pitäisi vielä tehdä. Että siellä lakipykälissä on jo ne suuntaviivat, eli tämä etenee. Sitten tuo tietojärjestelmä. Ympäristöministeriö on käynnistynyt tämmöisen kompensaatiotietojärjestelmän valmistelun, ja jos laki menee läpi, niin sitten myös se rekisteri on käytössä oikea-aikaisesti. Ja se nimenomaan on semmoinen, mikä ei ole kauppapaikka, vaan yksinkertaisimmillaan se, missä on tieto siitä, että mitä heikennettiin, mitä hyvitettiin, miten nämä matchattiin. Sitten me tarvitaan tämä viranomaisvarmistus. No, elyille sitä tehtävää on nyt niin kuin varattu. Vaihtoehto olisi joku muu sertifiointijärjestelmä, mutta ainakin meidän niin kuin sidosryhmäkyselyissä vuosien varrella olette, osa teistä ollut useammassakin työpajassa, mitä on aiheen tiimoilta järjestetty, niin viranomaisten rooli on nähty luotettavimpana. Eli siinä mielessä ihan hyvä suunta. Ja sitten oli tämä suuri kysymysmerkki, että mistä löytyy sitä halukkuutta hankkia kompensaatioita, mistä syntyy se paine. Sitten tarvitaan seurantaa. Kuten Joel tuossa yhdessä puheenvuorossa sanoi, niin pitää pystyä myös niin kuin parantamaan tiedon valossa järjestelmää, että se ei voi olla liian jumiutunut. Mutta tarvitaan ennen kaikkea tämmöistä yhteistyötä, keskustelua, tapaamisia ja ideoiden yhteen törmäyttämistä. Minkä takia teidät kaikki on tänne kutsuttu? Ja mä oon ollut tosi iloinen järjestelyporukan puolesta, että meidän niin kuin ilmoittautuneista osallistujaprosentti on ollut mahtavan korkea, että voitte onnitella itseänne siitä, että olette päässeet paikalle. Ja haluan lopuksi vielä kiittää kaikkia, jotka on tullut pitkästä aikaa tämmöiseen läsnätilaisuuteen. Eli kiitos. Joo, arvoisa seminaariväki, nyt kävi silleen, että se Laurila Juha ei tullut tänne. Juha sairastui tuossa eilen illalla nähtävästi kuumeeseen. Niin meillä on oikeastaan kaksi pahaa aina tuolla RTN alla, että se on minä tai Juha, jotka on niin framilla silloin, kun puhutaan vaativista asioista. Mutta ensinnäkin tämä on ollut ihan mielettömän hieno päivä itselle. Karoliina Niemi oikeastaan sanoi sen, että miksi ainakin minä tulin ja varmaan Karoliinakin oppii tänne. Maailmahan on tällä hetkellä näiden uusien osaamisallianssien ehdottomasti. Tämä on varmasti yksi sellainen alue. On tullut aika monta deja vuuta tämän päivän aikana. Mä tuossa listasin eri puheenvuorojen aikana siitä, mitä mäkin olen kokenut tämän viimeisen 10 vuoden aikana. Tänä vuonnahan Ruduksen Lumo-ohjelma täytti 10 vuotta. Tuossa oli syyskuussa aika hieno tilaisuus, missä Markku Oliikonen muun muassa oli paikalla, ja taisi olla Minnakin. Siellä on muutamat muutkin teistä. Itse olen ollut mukana katsoa sen alkuun. Mä olen taustaltaan itse asiassa
Onko täällä muuten meidän diat? Loistavaa. Näette muuten eka kerran mun esittämänä, niin RT:n uuden ulkoasun dioissa. Oli hieno, muuten meille vakuutti nämä IT-ammattilaiset, että no hätä, että nämä menee kuulemma silleen, että kaikki vanhat diapohjat, kun käyttää jotakin työkalua, niin siirtyy, niin ihan tervetuloa kokeilemaan. Mullakin on aika paljon esityksiä, ne kaikki meni ihan pieleen. Joo, okei. Tuossa vielä Juhakin puolestakin tosiaan. Kiitos tästä seminaarista. Mutta todella vuosien varrella, mitä meille on tapahtunut tämän asian osalta, niin tämä oikeastaan, mä tuun itse tuolta rakennustuoteteollisuudesta. Se on se palkanmaksaja ainakin, on olevina. Ja itse edustan vähän horisontaalisesti tätä meidän ampumaseuraa. Laurella Juha Infrasta. Tämä on ehkä tämän meidän porukan yksi iso vahvuus myöskin, miksi me ollaan näitä asioita pystytty, se mitä on pysty edistämään, niin viemään eteenpäin. Minna palaa silleen mieleen tässä, oikeastaan kun me ollaan aikanaan meidän biodiversiteettiryhmää pistetty kasaan 2014 suunnilleen, Petri Alu tuli silloin mukaan tähän toimintaan, niin Kivekkä Lauri Ruduksista oli se, joka meiltä pisti liikenteeseen, ja oli aika erikoinen paikka sinänsä, koska se ehkä eipä usko tämän asian niin kuin viemiseen käytäntöön, niin oli iso silloin, mutta Rudushan on tehnyt loistavaa työtä. Tosiaan Lumo-ohjelma 1, mutta sitten NCC:n kielo-ohjelma yhtä lailla. Moni ei tiedä, että NCC:n kielo-ohjelma meni tosiaan NCC:ssä konsernin tasolla ja heidän strategiaa aikanaan, joka on hieno juttu. Ja tässä on ollut pakko mainita myös yritysvastuuverkosto FIBS, joka tavallaan veti näitä koulutuksia. Silloin meidän väkeä tulee aika paljonkin sinne mukaan. Ja mä tämän olen harvo järjestöihmisi, joka on itse ollut siinä kurssilla, ja silloin tutustunut muun muassa Riku Lumiaro, että on ollut erittäin hienoja juttuja. Tämä on meillä ehkä se hyvä, miksi meidän on mukava kutsua teetkin yhteen juttuun, mikä mä näytän tuossa Vimpois-dioissa, koska tämä on meillä aika tärkeä paikka, tähän on monta syytä. Tämä päivä on ollut ehkä muun avannut kaikkein eniten sitä, että tämä on vaiheesta asia, tässä on valtavasti potentiaali varmaan vielä eteenpäin, mutta niin mulla on tullut koko ajan se mieleen, että aina kuuntelee teitä, niin tämä ja tämä on vielä selvittämättä, ja kyllähän tämä pelisääntöasia on kaikkein iso juttu kaikkinensa tässä. Mä tein tämän dian oikeastaan riskillä ehkä vajaa vuosi takaperin silleen, että tämä on tullut mulle, mä oon EU-taksonomias mukana, mä edustan Euroopan rakennusteollisuutta komission platformissa, tai jo potkut saanena meillä, eka toimikausi loppu ja haetaan nyt toiseen. Mutta EU-taksonomian tukialat periaatteessa on tässä, ja minkä takia tämä on niin valtavan merkittävä on, teollisuustoimija tietää, mitä on yritysten kestävyysraportointidirektiivi, eli CSR-direktiivi, ja se viitoittaa jo tälle vuosikymmenelle yritysvastuun raportoinnin sen polun tavallaan. Se tulee jalkautua yhtä lailla, nyt se on isojen, se on PK-sektorin työtä myöskin jatkossa. Ja taksonomia tulee, moni tajuisi, että taksonomia-asetus itse linkittyy CSRD:hen, sinne yritysvastuuraportoinnin direktiiviin, ja tällä hetkellä laaditaan jo näitä raportointistandardeja. Ja mä, kun on ollut EU-taksonomissa mukana, on nähnyt sen valtavan vaikeuden nimenomaan luonnon monimuotoisuuden osalta. Siinä ei ole onnistettu luomaan kriteerejä, jota kuviteltiin, että on joku Excel-ohjelma ja painetaan Enterin, sieltä tulee tuloksia. Se ei onnistunut, eikä se toteutuukaan varmaan silleen, mutta meillä voi olla paikka kyllä Suomena kanssa olla mukana vaikuttamisiin. Platformin 2.0 tulee, sitä perustetaan, tai sen haku on parhaalla käynnissä, se tulee käynnissä ensi vuonna työnne. Ja kaikki biodiversiteettityö jäi sille tehtäväksi tästä eteenpäin, ja se ei katoa mihinkään taksonomiasta. Se tulee olemaan, taksonomia ihan yksinkertaisesti on sitä, että yritykset raportoi rahoittajilleen kestävyyskriteereistä. Ja taksonomissa on paljon valuvikoja, niin kuin juteltiin, metsäteollisuus, metsäkriteerit on ollut hankala siellä, mutta siellä on erittäin paljon mahdollisuuksia myöskin. Ja nämä kaikki, mitä me sinne pystytään saamaan sellaista mitattavaa ja jalkautettavaa, on äärettömän tärkeää, se edistää tässä. Taksonomi IDIS on oikeastaan, tuo EK on Santeri Suominen hyvin sanoi sen, että siinä on loistavasti laitettu teollisuuden toinen nyrkki, eli euro, viemään muutosta eteenpäin. Ja sen takia tämä on itsellekin tosi tärkeä juttu. Nämä kaikki tukialat tässä on niitä, missä olen ollut tekemisissä oikeastaan parikymmentä vuotta. Ja Petri Alderuutin sanat muistan hyvin tuosta, että minkä takia se ilmastonmuutos sai sen kaiken palstatilan silloin aikanaan ja biodiversiteetti ei, niin sillä oli oma tilaus. Nyt se tilanne on muuttumassa. Nämä kaikki linkittyy. Tässä on monta kertaa nostettu esille just nimenomaan tämä kolmiyhteys.
Ja kyllähän rakentamisessa tämä on äärettömän hankala monessa mielessä. Me ollaan sitä pohdittu sillä tavalla, koska rakentajat itsessään, me ollaan pitkän ketjun toimija. Ne päätökset tehdään siellä maankäytön suunnittelussa ja kaavoituksessa hyvin pitkälle. Ja me tullaan jossain vaiheessa siihen peliin. Mutta rakentaminen ei lopu edes siihenkään, vaan sillä on pitkä elinkaari näillä tuotteilla, mitä me tehdään. Ja korjausrakentaminen on hyvä esimerkki. Se edistää yhtä lailla vähäisyyttä, me jos tehdään energiatehokkuutta, mutta myös se on osa kiertotaloutta, elinkaaren jatkaminen. Mutta samalla se sitten luontokadon mielessä niin vähentää tarvetta rakentaa uutta. Että nämä kaikki linkittyy toisiinsa, nämä kaikki tukijat ja niiden tavallaan ne osatekijät on ymmärrettävä tässä kokonaisuudessa. Tämä on hirvittävän monimutkainen palapeli itse asiassa, kun lähdetään. Mä katson tätä siellä yritysvastuuraportoinninkin näkökulmasta. Erittäin haastavaa. Juhis oli tällaisia, tämä on niin hauska, mä sain 7.13, jotain sellaista tuli nämä diat sitten Juhalta, kiitokset kovasti muistimassa. Juha oli, tietenkin nämä on meille yhteisiä juttuja, näistä on puhuttu aikaisemminkin, mutta hän oli listannut mehän muutamia ajatuksia nimenomaan tähän Minnan esityksen ehkä enemmän kommenttipuheenvuorona. Mutta näistä on puhuttu paljon. Tämä pelisäännöthän on ihan semmoinen jollain tavalla itsestäänselvyys, koska muutenhan me ollaan siinä sekavassa tilanteessa, milloin toi, musta tämä markkinakeskustelu oli ihan loistavaa siis, että se, tiedän, tämä oli Johanna Kannankangas esitys ja ymmärrän, että Markku siinä takapiruna, niin sehän on kaikkein keskeisin juttu tässä koko hommassa mun mielestä. Se on, mä oon yhtä paljon, mä oon paljon näiden hiilikompensaatioiden kanssa tekemisiä, te tiedätte mihin siinä päädyttiin, me päädytään, tai emme me, vaan toimijat päätyy muoto-ohjelmaan siinä hommassa. Eli sellaista ei saa tapahtua yksinkertaisesti. Ja tässä mielestä on hirveän tärkeää, että näitä tähdään tekee yhteisesti. Ja, niin mä luulen, että se ehkä mahdollisuus voi olla siinä, että syntyy näitä uusia osaamisallisia ihan aikaisemmin. Niin kuin mä sanoin, taksonomiassa insinööri ja euro yhdistyi, ja luonnon monimuotoisessa sun kuvathan tuli sieltä Ruduksenkin Montulta. Lauri aikanaan sanoi, että siinä yhdistyi kaivinkone ja biologi, ja se on ihan loistava toteamus. Tuo mittaaminen on tärkeä asia. Tämä on vaikea asia, ja jos sitä ei avata, niin kuin te olette tänään tehneet loistavasti, niin me tarvitaan tällaista ihan oikeasti dialogia paljon enemmän tähän. Ja tämä juttu, mitä me ollaan käynnistymässä, niin voi olla tämä foorumille tosi tärkeä paikka myöskin viedä sitä eteenpäin. Ja me tarvitaan kyllä ihan oikeasti sparrausta tähän. Me tarvitaan tukitoimia sillä tavalla, että meidän sektori on äärettömän PK-valtaista. Me kaikki toimijat ollaan sitä hyvin pitkälti. Me toimitaan siellä niin kuin isossa kentässä isojen hankkeiden kanssa, mutta pieni. Meitä on muutamia isoja yrityksiä ja muut on sitten pieniä. Mutta me ollaan mukana ihan raaka-aineen otosta niin sinne loppukäyttäjään ja myöskin se elinkaaren jatkamiseen. Tässä mielessä tässä on yhteisiä niin kuin pelimerkkejä paljonkin. Se, mikä tässä on se iso juttu, tässä näet tärteen ensi vuoden strategian sydäntä ja meidän top 10, ja ne ei helposti tule tähän. Me otetaan aina, se on Laurilla ja Mire, jotka näitä riskejä otetaan, mutta me ollaan lähdetty tuohon. Tämä on meidän kimppilistalle. Me laaditaan rakennusteollisuuden biodiversiteettitiekartta. Se asettaa alalle yhteisen tavoitteen luontokadon hillitsemiseksi. Mikä on se oikea termi, se on sille mitään väliä, mutta me ollaan lähdetty siihen liikenteeseen, koska kukaan muu ei sitä tee. Ja tämä on se aikataulu, ja kyllä me tähän teidät kutsutaan hyvin monet mukaan silleen, koska tätä me ei tehdä niin kuin, meidän omin osaamisvoimin, ei ollenkaan. Ja tässä on semmoinen mielenkiintoinen juttu, että Minna tietää hyvinkin, en mä viittaa, mutta meillä oli silloin 8 vuotta takaperin tietty joukko meidän yritysten toimijoita, niitä on liian monta tällä hetkellä, ihan samoin nimi siellä. Meiltä puuttuu ihan oikeasti ne uudet tekijät, ja nyt me yritetään sitä haastaa sitä seuraavaa sukupolvea. Se Laurella Juha edelleen, se on semmoisen 15 vuotta, mä oon nuorempi ja mä oon jo sopivasti 62+, niin mä voisin sanoa, että mä vähän jätän hommat, mutta ei, kyllä mä pistän tämän pallon pyörimään ainakin niin paljon kuin tässä pystyy. Mutta tämä on oikeastaan se meidän viesti ja myös kutsu teille aika monelle tässä, että me tarvitaan tätä yhteistä työtä tähän. Ja kiitokset tosiaan tästä päivästä, ihan mielettömän hienoa. Ja varmasti saadaan teidän diat, jotka oli jakelussa, niin saadaanhan me pistää ne jakeluun meille, koska meillä. Ehkä haluan tästä vielä mainita, että Kaija Consulting on se meidän konsultti tässä, että me ollaan valittu. Ja syy on se, että me tehtiin heidän kanssa vähäisen tiekartta tuonne TEMin alaiseen tiekarttatyöhön. Se on erinomainen tiekartta, joka on levinnyt ympäri Eurooppaakin. Kiitos TEMin ja Suomen muutenkin. Hyvä, kiitokset.